Prismarit Oy on vuonna 1979 perustettu raumalainen mittausalan yritys. Suoritamme rakennus- ja metalliteollisuuden mittaustöitä, maa- ja vesirakennusmittauksia sekä kallio- ja tunnelilouhinnan mittauksia. Toimialaamme kuuluu myös telakkateollisuuden mittauksia ja offshore-teollisuuden mittauksia. Prismarit Oyn toiminta-alue kattaa koko Suomen sekä Itämereen rajoittuvat valtiot, Etelä- ja Länsi-Suomen ollessa pääasiallisin kohteen. Henkilökunnallamme on 10 vuosien kokemus mittausalalta. DNV on sertifioinut Prismarit Oyn toiminnan ISO 9001-2008 mukaisesti.